Joskus on kiva tehdä asioita, vaikka ei osaa. Tai ehkä just nimenomaan siksi, että ei osaa. On kiva olla aloittelija. Mä oon viime aikoina tässä yrittänyt vähän uudelleen herätellä mun vanhaa harrastusta, piirtämistä ja maalausta. Mä joskus teini-ikäisenä tykkäsin tosi paljon tällaisista taiteellisista harrastuksista, mutta sitten tässä kun on ikää tullut ja elämässä alkanut olla kaikenlaisia muita kiireitä, niin ne harrastukset on jäänyt ja ei ole tullut kauheasti maalailtua eikä piirrettyä. Aina silloin tällöin se harrastus nostaa päätään ja innostun siitä uudestaan, mutta sitten se taas jää, koska tää on mulle sellainen harrastus, josta ei ole mitään hyötyä. Aika monet mun harrastukseni olen muuttanut ammatiksi sikäli, että mun ensimmäinen intohimo kirjoittaminen on nykyään mun ammatti, koska mä olen toimittaja. Ja samalla sellaiset kiinnostuksen kohteet, joista on kiinnostunut, niin ne myöskin tosi helposti kääntyy asioiksi, jotka liittyy sitten myös työhön, koska tekee niistä asioista ja aiheista juttuja, mitkä kiinnostaa. Mutta tämä piirtäminen ja maalaus on sellainen, mikä ei liity millään tavalla mun työhön, ja mä olen nyt alkanut miettiä, että se on oikeastaan erittäin hyvä syy, miksi mun kannattaisi harrastaa sitä enemmän. Ja joskus ennen mä olisin ajatellut, että mä en ikimaailmassa uskalla videolla YouTubessa näyttää mun piirustuksiani kenellekään. En edes ihan niinku live-maailmassa olisi uskaltanut näyttää niitä juuri kellekään, koska mä ajattelin, että pitäisi olla tosi hyvä, jotta voi niitä esitellä muille. Että pitäisi olla jotenkin lahjakas ja niiden pitäisi olla poikkeuksellisen hyviä. Mutta nyt tässä videossa on vähän niin kuin pointtina se, että ei nimenomaan tarvitse olla hyvä voidakseen tehdä asioita. Että se, että onko hyvä vai ei, niin se on täysin toissijasta silloin, kun tekee jotain tällaista asiaa, minkä tarkoitus on vaan tuottaa itselle iloa ja parempaa mieltä. Ja tähän mun mielestä liittyy myös häpeän käsite sillä tavalla, että ainakin mä oon kokenut sellaista, että on tosi noloa, jos nyt vaikka esittelee jotain maalauksiaan videolla, jotka ei olekaan hyviä, että sit muut ajattelee, että mitä toi nyt luulee itsestään ja miksi se tollasta tekee ja että pitäisi olla jotenkin tosi hyvä ennen kuin niin uskaltaa tehdä, että onpa sillä nyt korkeat käsitykset itsestään. Mutta mä olen tässä nyt tullut sellaiseen tulokseen, että mä haluan tehdä asioita välittämättä jostain häpeästä, välittämättä nimenomaan siitä, mitä joku kuvitteellinen, joku muu mun tekemisistä ajattelee. Että jos mua nyt huvittaa piirtää tai maalata, niin sitten mä vaan teen niin, koska se on mun mielestä hauskaa ja se tuottaa mulle iloa. Ja häpeä on sinänsä, niin kuin sanoisin, suurimmassa osassa tapauksista ihan turha tunne. Häpeä on sellainen joku älytön, tahmea, musta möykky, joka on vaan niin kuin sanomassa tuossa olkapäällä, että sä oot liian surkea, että mitä sä nyt, niin kuin, älä viitti tollasta. Mut jos pystyy siitä päästämään vähän irti ja ajattelemaan asioita silleen vähän eri näkökulmasta, niin elämä voi olla paljon hauskempaa. Ja voi tulla tehneeksi sellaisiakin asioita, mitä ei alun perin uskonut, että mihin esimerkiksi pystyisi. Jotenkin mä uskon, että silläkin on oma arvonsa, että tekee jotain haparoivia ja ehkä vähän omituisiakin piirustuksia. Että tekee sellaisia asioita, jotka on olemassa ihan vaan sen takia, että se on hauskaa. Että kokeilee kaikkea sellaista, mitä ei osaa. Että uskaltaa olla aloittelija, uskaltaa tehdä virheitä, uskaltaa mukailla. Koska sitten kun pystyy päästämään jotenkin irti siitä ajatuksesta, että mun pitäisi olla hyvä ja mun pitäisi kehittyä tässä, niin siinä kohtaa se alkaa olla hauskaa ja siitä tulee sellainen lepohetki ja sellainen, että sit se homma vaan vie mennessään ja jotenkin sen toiminnan arvo on pelkästään siinä itse tekemisessä eikä siinä lopputuloksessa tai saatikka siinä, että mitä mieltä jotkut muut siitä lopputuloksesta on.
tätä samaa voi oikeastaan soveltaa melkein mihin tahansa. Se toiminta vaan tietysti voi olla ja se harraste joku ihan eri asia eri ihmisille. Mä oon miettinyt myös tämän meidän talon remontointiin liittyen sitä, että on ollut aika sellainen arvokas juttu, että on uskallettu lähteä tällaiseen prosessiin. Vaikka ollaan aloittelijoita, tai ainakin oltiin silloin kun tämä aloitettiin, vaikka ei osattu mitään eikä olla vieläkään mitenkään erityisen taitavia. Siinä se prosessi opettaa kaikkea sellaista, että kun uskaltaa lähteä tekemään aloittelijana asioita, se prosessi opettaa kaikkea sellaista, mitä ei ehkä muuten olisi sitten tullut oppineeksi. Nykyajan elämä on aika vaativaa myös. Pitää olla taitoja, pitää hoitaa työnsä ja työelämä on tosi vaativaa. Mitään puolivillaisia suorituksia harvemmin hyväksytään. Pitää olla tosi hyvä. Siksi on mun mielestä tärkeää, että edes vapaa-ajalla antaa itselleen sen luvan, että saa tehdä asioita huonosti, saa tehdä niitä keskinkertaisesti ja saa tehdä asioita vaan siksi, että se itsestä on hauskaa. Mä oon nyt viime aikoina innostunut erityisesti vesivärimaalauksesta ja mä olen täysin tekniikkatumpelo. Sen kanssa mä en ole mistään oppinut mitään oikeasti, että miten niitä pitää käyttää. Että mä harjoittelen lähinnä katsomalla opaskirjoja ja katsomalla niistä vinkkejä. Ja oikeastaan sekin on vähän semmonen, että mä en aina edes välttämättä jaksa katsoa mitään vinkkejä, vaan mä vaan maalaan menemään, koska mä ajattelen, että jos nyt jossain vaiheessa sitten haluaa vaikka oppia enemmän jotain teknistä taitoruutta, niin se on sitten ihan ok, mutta se ei ole sen toiminnan syy eikä pointti. Ja voihan sitten olla jossain vaiheessa, että siinä, minkä on aloittanut täysin taidottomana, kehittyykin taitavaksi ja siitä voi jopa johtaa johonkin. Mutta siinä vaiheessa tulee sitten eteen se, että pitää löytää joku uusi harrastus, missä voi taas olla aloittelija. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muista pitää huolta itsestäsi. Nähdään pian. Moikka!